Niin, maistamaan. Tässä on suoraan vaakasta taas. Tää sitä ollaan nyt bussissa. Ja tarjoilee vielä Sasalle. Hän takaisin ja jälleen kolisee Joronen. Nyt tulee suomalaisia kirosanoja oikein. Hei, mitäs sulla? Mitä ukko? Ai sorry, anteeksi. Joo, mä otan yksi nugetti. Joo, eli 4 nuggettia vai? Yksi vaan. Me myydään niinku nuggettia sille pieni määrä, mitä me myydään on 4 kappaletta. Okay. No sit mä oon iso mies, läitä mulle 20 kappaletta. 20 kappaletta? Nugetti, joo, kiitos.